No niin, nyt olisi hyvä tilaisuus ostaa viimeisiä 22-mallisia inkkareita. Meillä on vielä muutama tämmönen korona-ajan Chiefi täällä jäljellä ja nämä on sillä lailla erikoisia pyöriä, että näissä on itse asiassa kaikissa erilaisia pakoputkia, riippuen vähän siitä, missä kohtaa vuotta tää on tullut ja mitä osia on ollut tarjolla. Jokainen näistä pyöristä on 2 tonnia halvempi kuin 23 mallit, eli se hintaero on merkittävä. Ja jos katsotaan näitä Dark Horse-mallia, tässä on Steel Grey ja 2 mattamustaa, niin esimerkiksi tässä pyörässä on kiiltävät alkukäyrät, mustat vaimentimet. Tässä on kokonaan kromiset putket alusta loppuun ja tässä taas kromiset alkukäyrät ja mustat vaimentimet. Itse asiassa tässä Dark Horse-mallissa kuuluisi olla mustat putket alusta loppuun. Ja nämä on tosiaan 1800 ilmajäähdytteisiä. Se on isoin ilmajäähdytteinen Euro 5 moottori, mitä on koskaan tehty. Ja varmaan tullaan koskaan tekemäänkään. Tulevaisuudessa nämä kaikki on vesijäähdytteisiä. Eli näitä on 3 pyörää jäljellä. Kaikki on 2 tonnia halvempia kuin 24 mallit. Sitten meillä on vielä pari 22 Scouttia. Eli meillä on Rokue-malli, Steel Grey kautta musta. Ja sitten meillä on tämmönen Popperi mattamusta. Ja nämä on molemmat 22. Viimeiset 22, nämä kaikki muut pyörät, mitä täällä ympärillä näkyy, on 23. Nämä on 1,5 tonnia halvempia kuin 24 mallit. Eli nyt jos mietitte käytettyä moottoripyörää, niin noukkikaa nää ensin täältä. Katsotaan sitten lisää. Kiitos.